Mä luulen, että suurin osa ihmisistä ei löydä sitä niin kuin oikeasti semmoista intohimoa työstä koskaan. Ja musta sekin on ihan okei. Musta se on niin kuin, sanotaan näin, että se on niin kuin riittävä juttu, että jos sä elätät itsesi ja perheen. Mun mielestä siitä intohimon löytämisestä, siitä otetaan niin kuin nykyaikana, siitä puhutaan niin paljon, niin siitä otetaan jotenkin liian iso paine. Musta on ihan fine tehdä työ hyvin, elättää perhe ja löytää vaikka se intohimo jostain harrastuksesta. Se on niin kuin ihan fine. Että ihmisille tulee sellainen ihme paine, että nyt tämän pitäisi olla intohimo ja onko tämä mun intohimo vai eikö tämä. Niin musta sekin on vähän niin kuin väärin. Nyt ollaan taas palattu kuvausten pariin. Oikein hyvää uutta vuotta vaan kaikille, vuoden ensimmäinen jakso. Ja tänään oli vieraana intohimoinen yrittäjä, Nordic Business Forumin perustaja Jyri Lindén. Pistäkkee peukkuu jaksolle. Pistäkkee kanava tilaukseen, jos et ole vielä tilannut. Ja pistäkkee kommentti, jos olette YouTuben puolella, niin tähän alle, mitä tykkäsitte jaksosta. Tämä on Ilmiö Podcast. No niin, pitkästä aikaa tänään kuvauksissa olisi vuoden ensimmäinen jakso olla muutama viikko pidetty nyt taukoa kuvauksista, niin mukava olla takaisin. Ja vieraana tänne Lindén Jyri. Mukava, kun pääsit paikalle. Kiitos. Kiitos paljon kutsusta. Mitä mies, miten on vuosi lähtenyt käyntiin itsellesi? No ihan vauhdikkaasti. Sanotaan, että joka rintamalla on kyllä ollut niin kuin tekemistä. Että jouluna ehti vähän hengähtää, mutta tuntuu, että se sitten jatku, mikä ennen joulua loppui, niin oikeastaan samalta. Että ihan vauhdikkaissa ja hyvissä fiiliksissä. Kyllä, mukava kuulla. Tänne on varmaan mielenkiintoinen sää tuolla, niin on joutunut vähän se kamppailettu lumimäärän kanssa. No joo, mutta se piristää. Lumi on ihan, mä tykkään lumesta, niin se on ihan kyllä kiva, että sitä tulee. Joo, sama. Jotenkin täällä, nyt kun Helsingissä itsekin niin kuin puhuttiin ollut vasta pari vuotta, niin tuntuu, että täällä ei ole ollut ollenkaan silleen talvea. Sitten kun on tottunut siellä, niin itsekin idässä, niin siellä on aina talvi ollut kuitenkin nuorena, niin jotenkin nyt on aina miettinyt, että ei vitsi, kun tulisi se talvi. Niin kyllä. Täällä on kyllä vaan iloinen, kun on täällä. Että on. Joo, ja se vaikuttaa. Ei ole yhtään niin synkkää. Täällä on aika pimeätä ilman lunta. Että musta tuntuu, että Suomea ei ole suunniteltu siihen, että täällä ei olisi talven lunta. Että ei. Että helpompi elää, kun on lunta, niin ei ole ihan niin pimeätä. Näinhän se on. Haluatko tässä kuuntelijoille, jos joku ei vielä tiedä, kuka on Lindén Jyri, niin vähän avata omia taustoja, kuka on? Joo, mä oon, nimen mainitsitkin, mutta siis yrittäjä, varmasti parhaiten tunnetaan Nordic Business Forumin perustajana, yhdessä Hans-Peter Siffeeni eli Hapen kanssa perustettiin kyseinen yritys 2009, ja tällä hetkellä en ole operatiivisessa roolissa Nordic Business Forumin puolella, vahvasti hallituksen kautta monissa jutuissa mukana ja varmaan vähän semmoista normaalia hallitusroolia, aktiivisempi rooli, mutta sitten meillä on Hapen kanssa kiinteistösijoitusyritys, mitä sitten vedän täyspäiväisesti ja sen lisäksi meillä on jonkun verran erilaisia sijoituksia. Ollaan sijoiteltu eri yrityksiin, mitkä sitten kanssa kuuluu vähän toimenkuvaan, aina follow-upata, mitä missäkin tapahtuu ja ehkä vähän joskus myös aina auttaa tietyissä asioissa. Joo, eli aika laajasti toimit. Oliko muuten, kun en itse kahtunut, oliko Nordic Business Forum eka vai aloitettekö tätä asuntosijoittamisen? Niin no miten? Itse asiassa, joo, toi on ihan hyvä kysymys. Me ollaan alun perin pyöritetty niitä saman yrityksen kautta. Okay. Eli ne on alkanut aika samaa aikaa. 2012 me tehtiin tämmöinen liiketoimintasiirrot, kun kummatkin bisnekset alkoi kasvaa, niin että ne pysyy, niin siirrettiin ne niinku omiksi alayhtiöiksi. Ja sitä ennen ne pyöri samaan aikaan, mutta aika samoihin aikoihin. Niissä on itse asiassa vähän semmoinen samanlainen syntytarina siinä mielessä taustalla, että me käytiin tämmöisiä erilaisia valmennuksia, mistä me sitten innostuttiin ja haluttiin alkaa järjestää niin kuin itse tämmöisiä valmennustilaisuuksia. Me koettiin ne niin hyödyllisinä, että tavallaan siihen aikaan myös kierrettiin, kun kierrettiin näitä valmennuksia, niin kierrettiin sitten myös asuntosijoitusvalmennuksia, mistä sitten syntyi semmoinen ajatus, että olisi kiva vähän turvata sitä omaa eläkepäivää sijoittamalla asuntoihin. Sitten me alettiin tekemään niitä rinnakkain, kun meillä oli yhteinen Y-tunnus, mikä Hapenkaan omistettiin puoliksi, niin sit ne aluksi pyöri kummatkin siellä saman Y-tunnuksen alla. Et oliko silloin niin kuin perustaessa, oliko se 2009, milloin kaikki lähti käyntiin, niin oliko se jo silloin selkeänä, että niin kuin rupeatte molempia tekemään heti alussa vai? No sanotaan varmaan, että ei, siis tietyllä tapaa joo, kyllä, että oli selkeänä, että halutaan tehdä näitä seminaareja, halutaan sijoittaa asuntoihin, mutta se, että mihin mittakaavaan kummatkin jutut on mennyt, niin siitä varmaan ei osattu siinä vaiheessa vielä uneksia. Kyllä, kyllä. Palataan vähän niin kuin sinne Jyväskylästähän kaikki niin kuin lähti silloin. Kyllä. Tai sitten ollaan just niin kuin yliopiston puolella, kun tätä jotenkin, mitä luvin, että tapasit jossain koulun penkillä joku
tutustutti teihin, että teidän pitäisi tutustua kohti tuollaisia bisnesmiehiä tai tämmöinen kommentti. Niin minkälainen oli se yrittäjyyden alku taivalla? Vai oliko tämä, jos mennään vielä vähän kauemmaksi, tai sitten, että joskus yrittäjyyden lähti joskus, oliko yläasteaikoina johonkin koululehteen, vai mikä siinä oli? Sä oot hyvin tehnyt taustatyöt. Joo. Sä voit melkein kertoa miten tämä homma on mennyt. Mut, joo, siis mun eka yritys on ollut 15-vuotiaana. Tämmöinen nuori yrittäjyys ry, mikä on tänä päivänä toimii ihan eri mittaluokassa kuin silloin, kun itse kävin aikanaan näitä kursseja, niin 9-luokalla meillä oli mahdollisuus perustaa ihan oikea yritys. Ja me perustettiin parin kaverin kanssa tämmöinen koululaislehti. Ja siinä vuosi pyöritetään omalla rahalla ihan oikeaa yritystä. Ja sitten siinä on tämmöinen niin kuin parhaat yritykset, siinä vähän rankataan eri kategorioissa yrityksiä, parhaat pääsee sitten tämmöisille niin kuin messuille ja muuta. Ja me pärjättiin siinä tosi hyvin. Ja me voitettiin silloin paras yritys ja tämmöisiä palkintoja, ja se iski semmoisen yrittäjyyskipinen, että sitten vuonna 2007, kun pääsin armeijasta, niin piti saada vähän taskurahaa, niin me perustettiin silloinkin kaverin kanssa yritys. Ja niin ei ollut edes mielessä, että olisi mennyt töihin. Että se kipinen jotenkin sieltä yrittäjyydestä oli niin vahva, sieltä yläkoulusta. Ja sitä kautta sitten törmäsin, just niin kuin hyvin sanoit, niin Sami Itani yhdisti meidät markkinoinnin luennolla Jyväskylän yliopistossa, sanoi, että olette kummatkin tämmöisiä bisnesmiehiä, että teidän kannattaisi tavata. Hapen tausta oli se, että hän oli 19-vuotiaana alkanut yrittäjäksi, ja siitä se sitten niin lähti pulppuumaan se homma. Ja sitten ensimmäinen tapahtuma taisi ollakin, oli just siellä 2009 vai sitten virallisesti joku vähän, vähän niin isompana? Joo, eka oli 2009, se taisi olla marras-joulukuuta, niin meillä oli valmennus, missä oli 80 ihmistä ja liput maksoi 10 €. Että meillä oli kova halu tavallaan järjestää näitä. Ja siellä oli puhumassa yksi meidän kaveri, joka suostui tulemaan ilmaiseksi puhumaan. Ja näin. Että sen jälkeen meillä tuli semmoinen fiilis, että vitsi, tämä on just sitä, mitä me halutaan tehdä. Ja sitten se oli, niin kuin sä nuorena tiedät, niin ei ole tavallaan semmoisia rajoitteita liikaa päässä. Niin me jotenkin mietittiin jo silloin, että hei, että pitää tehdä niin kuin maailman mittakaavassa. Ja itse asiassa silloin me aika nopeasti alettiin jahtaamaan Al Gorea, että me haluttaisiin tuoda hänet Suomeen. Ja sitten selvisi, että siinä kestää vähän kauemmin, niin meillä oli 2010 sitten tämmöinen kotimaisin voimin järjestetty, missä Sarasvuo Jari, tässäkin podcastissa vierailuhenkilö, niin oli meidän niin kuin pääpuhujana. Ja 700 vierasta Jyväskylän paviljongissa ja 2-päiväinen tapahtuma. Siellä oli muitakin kotimaisia nimiä. Et siitä se sitten niin kuin, se oli oikea semmoinen tätä kategoriaa, mitä nykyäänkin tehdään tapahtumaan enemmän. Oliko silloin muuten niin kuin maailmalla vaikka miten iso tämä skene, tai varsinkin Suomessa, oliko näitä? Kun nykyään tuntuu, että todella paljon järjestetään erityyppisiä vaikka business-seminaareja. No sanotaan, että kyllä maailmalla niitä oli. Ja siis ei se niin kuin silleen tavallaan se business-seminaari. Niitä on nyt järjestetty antiikin ajoista asti tietynlaisia seminaareja. Varmaan vielä kauempaakin, kun alkaa tutkimaan. Et ei se silleen ollut uusi idea. Et ehkä se tapa tehdä se seminaari oli se niinku meidän niinku tavallaan läpimurtoon johtanut juttu. Et yhdisteltiin paljon eri asioista niinku komponentteja siihen yhteen seminaariin. Et ehkä se oli se juttu, mitä sitten tuotiin. Niin oliko silloin vaikka just silleen vähän, kun teille just tuntuu, että se on tosi viihteellinen tai siellä on niinku sitä muutakin puolta, että siellä tapahtuu muutakin ja se on tosi energisoiva jotenkin, kun itse kävin siellä, niin vähän niin kuin, jos on kahtonut vaikka, että on Tony Robbinsin tapahtuma, niin varmaan sieltä just ottaa vaikutteita. Oliko sitten niin ennen aikaa ne semmoisia vähän niin kuin kuivia, tai siellä vaan kuunneltiin ja oli tosi rauhallinen vai? No joo, siis joo, ja me ollaan paljon tuotu vaikka eri konserteista niin kuin elementtejä. Tosi paljon niin kuin erilaisista niin kuin tapahtumista. Ja yksi, mihin ollaan tosi paljon panostettu, on niin kuin vaikka asiakaspalvelu ja tämmöinen niin kuin logistiikka, että miten ihmiset liikkuu. Että jos olet maailmallakin käynyt seminaareissa, niin se on uskomatonta, että niitä asioita ei ole ikinä mietitty kauhean pitkälle. Että ne on just tehty silleen, että ne täyttää ne viranomaisjutut, mutta that's it. Että me haluttiin tavallaan siitä kokemuksesta, että vaikka se on niinku tämmöinen iso massa-eventti, niin ollaan pyritty luomaan siihen semmoinen, että se on niinku aidosti niinku henkilökohtainen se kokemus, ja sut huomioidaan niinku henkilönä siellä. Että se on yksi vaikka semmoinen iso juttu, mitä ollaan pyritty tuomaan. Mikä sitten oli, kun sanoit, että alusta asti oli jo niin kuin tarkoitus tehdä tapahtumasta niin kuin ihan maailmanluokan tapahtuma, niin oliko se visio just tämmöinen, mikä se on nykypäin, vai millä työllä lähdettiin just erottautumaan periaatteessa siitä niin kuin muista seminaareista? No varmasti just se kokonaisuus on se, millä lähdettiin
nämä monet osa-alueet, mistä sitten se Nordic Business Forum nivoutuu. Mutta sitten siinä on totta kai paljon niinku sattumaa. Mm. Et itse asiassa tämä niinku ajatus siitä maailman parhaasta tapahtumasta tai maailman merkittävimmästä bisnesseminaarista syntyi. Itse asiassa me tutustuttiin Pekka Himaseen ja Pekka kutsui meidät sitten mukaan tuonne Zürichiin yhdelle kouluvierailulle, missä hän oli kruununprinssi Haakkonin ja John Bryantin kanssa kiertämässä kouluun. Ja sitten siinä matkalla, kun me tultiin takaisin, niin Pekka sanoi meille, että miksei tämä voisi olla niinku näiden leadership tavallaan tapahtumien niinku Davos. Et se alkoi niinku maalaamaan semmoista isompaa kuvaa, että mitä me voitaisiin niinku olla tässä meidän omassa genressä. Ja silloin me tavallaan rakennettiin tämmöinen 10 vuoden suunnitelma, että mitä vuonna 2021 Nordic Business Forum voisi olla. Ja ei se ihan silloin vielä sen ekan 80 hengen seminaarin jälkeen niinku tajuttu, että tämä olisi mahdollista. Kyllä. Joo, mä taisinkin lukea, että tämä oli varmaan vähän uudempi joku uutinen, että jossain vaiheessa sanoitte, että tarkoitus on niin kuin 2021 vuoteen mennessä olla maailman merkittävin bisnestapahtuma. Kyllä. Niin mikä on sitten niin kuin maailman merkittävin tässä yhteydessä? Oliko sille jotain selkeitä raameja? Joo. No sanotaan, että me puhutaan tässä niin kuin leadership tavallaan seminaariskenestä. Ja meillä on niin kuin eri tämmöiset parametrit, millä me seurataan sitä. Siihen liittyy ihan siis tällaista, että paljon media kirjoittaa, paljon sosiaalisessa mediassa on paljon striimikatsojia, paljon on paikan päällä katsojia. Ja me verrataan itteemme käytännössä muihin maailman tämmöisiin isoihin tapahtumiin. Ja siitä sitten katsotaan, että kello on eniten niin kuin parhaita sijoituksia, niin on sitten paras. Että näillä mittareilla me pyritään sitä niin kuin kalkuloimaan, että missä me mennään. No tavoite oli 2021, niin viimeisin semmoinen taisi olla 2019 kuitenkin, niin oltiinko menossa siihen, miten lähellä oltiin? Kyllä me ollaan oltu siinä ihan niin kuin tuossa leadership-geneissä ihan siellä niin kuin huipulla. Se on tavallaan niin kuin sematiikkaa siitä, että mikä siellä on. Niin kuin, mutta kyllä me ollaan siinä aika niin kuin topissa. Ja nythän on hyvin mielenkiintoinen tilanne. Tämä koronavuosi on tavallaan puhdistanut pöytää aika paljon, että nythän tavallaan koko industri tavallaan lähtee monissa paikoissa aika alusta. Et siinä mielessä on mielenkiintoista nähdä, nyt kun on vuosi 2021, että mikä se tilanne pystytäänkö tänä vuonna järjestämään ja mikä se tilanne on syksyllä. Et tietyllä tapaa, jos otetaan esimerkki, että me pystyttäisiin järjestämään hyvä tapahtuma ja muut ei, niin silloin olisi niin kuin ainut ja niin paras. Kyllä. Mutta joo, mut anyways, niin kyllä me ollaan tosi hyvin niissä kaikissa näissä kategorioissa, ihan siellä niin kuin kolmen parhaan joukossa käytännössä kaikissa, mitä mitataan. Joo, hieno kuulla kyllä, että Suomestakin noin nopeasti kuitenkin kasvanut tämmöinen älyttömän iso tapahtuma. Ja muutenkin Suomessa tämä tapahtumaskene jotenkin aika iso, jos miettii vaikka Slush, niin se on aivan jäätävän kokoinen niin kuin koko maailman mittakaavassa. Kyllä. Ja sen haluaisin sanoa näistä niin kuin meidän Nordic Business Forumista ja Slushista, niin että ne on järjettömän hyvin järjestettyjä tapahtumia. Et suomalaiset tottuu kyllä tosi hyvään. Että jos sä meet vaikka Slushin kaltaisiin tapahtumiin maailmalla, niin ei niistä mikä on järjestetty niin hyvin kuin Slush. Tai meidän kaltaisiin tapahtumiin, niin ei niistä mikä on järjestetty niin kuin just logistisesti ja se kokonaisuus. Että ne on tosi kaukana. Että ne voi olla vaikka kokoluokaltaan isompia tai pienempiä, mutta ei ne niin kuin tasoltaan ole samaa luokkaa. Mikä sä näet sitten tuossa, niin kuin miten Suomessa onnistutaan tekemään hyviä, että osattaa erottaa? Varmasti ne ihmiset, jotka vaikka tekee USAssa tai jossain päin Eurooppaa tai Aasiassa niin näitä tapahtumia, niin on varmasti käynyt molemmat tapahtumat. Niin mikä oikeasti erottaa? Joo, toi on hyvä kysymys. Kyllä mä näen, että semmoinen detail-tasoon asti huomioitu se asiakaskokemus. Se asiakaskokemus on viety niin kuin just vaikka näissä kahdessa tapahtumassa tosi paljon pitemmälle kuin missään muualla. Se on tosi hyvä kysymys, että miksei ole, että jos sä mietit vaikka, että jenkithän on ihan mestareita viihteen tuottamisessa ja muuta, että mikä siinä on. Ja kyllä mä silleen uskon, että siitä on ollut puoli ja toisin hyötyä niin kuin meille ja Slushille, että on ollut kaksi tämmöistä, että me ollaan pystytty varsinkin siinä tietyssä vaiheessa, kun mekin siirryttiin Jyväskylästä Helsinkiin ja kun Slush siirtyi messukeskukseen, me ollaan paljon pystytty vaihtamaan tietoa ja niin kuin rakentaa semmoista, niin kuin, että kyllä tämmöisestä on hyötyä, että on niin kuin tavallaan kaksi isoa tekijää, mitkä koittaa järjestää niin kuin loistavaa asiakaskokemusta. Ehdottomasti. Miten hei, jos vähän mietitään tuota yrittäjyyttä silleen, kun tuntuu jotenkin, että nykyään ehkä yrittäjyys on jollain tavalla trendaava asia, jos verrattuna vaikka johonkin 90-lukkuun vaikka, niin sehän oli vähän silleen, että yrittäjiä katsottiin ehkä sille huonolla tavalla. Verrattuna nykyään on ihmiset halluu tyyliin kaikkialla kirjoittaa, että niin kuin on joku yrittäjä tai joku silleen, että ne on vähän niin kuin vapaita siinä.
Niin miten sinä näet, onko sinä jostain semmoisia vähän väärin käsityksiä, vaikka teilläkin silloin kun aloititte, niin tai sitten sinne olikin se Jyväskylän linna vai mikä se paviljonkin, minkä niin kuin vuokrasitte toimitilaksi, niin ettekö te asunutkaan siellä, että se ei ole ehkä niin kirkasta se todellisuus, mitä niin kuin monesti... Joo, oot ihan oikeassa. Mulle ja Hapella meni silleen, me tosissaan vuokrattiin semmoinen showmanin linna. Meidän oli tarkoitus alkaa pyörittää tämmöistä toimistohotellia. Se on pitkä tarina, mutta lyhyesti niin kaikki meni niin kuin tosi surkeasti siinä alussa. Ja se johti siihen, että me jouduttiin irtisanomaan meidän asunnot ja me asuttiin Hapen kanssa semmoisessa yhdessä huoneessa siellä linnassa. Mm. Vähän niin kuin salaa, koska toimistotiloissa ei saa asua. Mm. Mutta se ei ollut niin kuin ihan semmoinen paras startti. Mm. Tai ehkä se oli paras startti, sekin voi olla, että se niin kuin opetti nöyryyttä heti alusta asti. Mm. Mutta siitä on tullut trendi-ilmiö ja toi on ihan totta, että kyllä siitä aina yleensä sanotaan, että jos se jollain tavalla menestyt, niin kyllä siitä jonkinlainen hinta aina maksetaan. Kyllä. Ja kyllä se yrittäjyyden aloittaminen monta kertaa on tosi niin kuin raskasta ja vaikeaa. Vaikkakin täytyy todeta, että nykypäivänä moni juttu on ihan eri lailla aloitettavissa, koska sun ei tarvitse investoida vaikka tehtaaseen tai johonkin tällaiseen, vaan se riittää, että sulla on läppäri ja netti ja puhelin, että sä pystyt alkaa tekemään jotain. Mutta sanotaan näin, että hienoa, että siitä on tullut enemmän hyväksyttävää ja muoti-ilmiö, mutta kyllä mä silti uskon aika vahvasti myös siihen, että monille ihmisille on parempi olla töissä kuin yrittäjänä. Että kyllä se on silti aika raskas polku monta kertaa kulkee. Kyllä. Niin ehkä jos tuo, tai kun se on semmoinen trendtava juttu, niin kaikki luulee tietyllä tavalla, että ehkä minun pitäisi olla kans niin kuin yrittäjä. Ehkä se on hyvä kokeilla jossain vaiheessa, sitä muuten ehkä tiedä. Ehkä semmoinen itsetuntemus vaan siitä, että jotkut vaan toimii niin paljon paremmin jossain esimerkiksi isoimmissa tai pienemmissä organisaatioissa, että ei jossain ehkä olla itsestään niin hyvin vastuussa. Kyllä. Joo, siis toisten mielenmaailmalle sopii paremmin yrittäminen kuin toisten ja päinvastoin, että joillekin sit se korporaatio tai jonkun eri kokoisen PK-yrityksen palveluksessa oleminen niin on henkisesti paljon parempi ratkaisu. Mm. Tosi taidatte kiertää jonkun verran noita, niin kuin esimerkiksi se nuori yrittäjä niin kuin kurssi, minkä itsekin kävit, niin käytte niin kuin puhumassa nuorille. Niin mikä on itsellä sulla semmoinen viesti, mitä sä just haluat esimerkiksi antaa nuorille, jotka niin kuin miettii ja haluaisi, että ne tietää, ehkä on semmoinen palo, että me tiedän, että haluan aloittaa yrittämisen jossain vaiheessa. Mm. Joo, me kierrettiin yhdessä vaiheessa tosi aktiivisesti. Meillä on tämmöinen Inspiration for Two-hanke, missä me tavattiin 25 000 suomalaista koululaista ympäri Suomea, niin kuin yläkoulusta, ammattikouluihin ja lukioihin. No siellä oli tietysti monta viestiä, mutta yksi ainakin oli tosi vahva semmoinen, että koulussa kannattaa niin kuin yrittää kaikkensa, mutta se ei loppujen lopuksi määritä sun menestystä niin kuin tässä elämässä. Älä niin kuin tuhlaa sitä aikaa siellä vetelehtimällä, mutta älä anna sen niin kuin liikaa määrittää. Ja tavallaan just se, että toinen viesti, siis meillä oli useampi puhuja, kaikille vähän omat viestit, mutta tavallaan se, että se oma intohimo ja se, mitä haluaa tehdä, niin löytyy tekemällä, ei miettimällä. Että kannattaa kokeilla paljon eri asioita. Että se, että sä lähdet lukion jälkeen Balille 8 vuodeksi surffaamaan ja miettimään, että mikä susta tuli isona, niin se ei välttämättä ole niin optimaalinen ratkaisu kuin se, että sä oikeasti kokeilet paljon eri juttuja, vaikka se välillä tuntuisi alkuun epämukavalta. Niin kuin sä kerroit sun taustaa, että sä olit Australiassa, myyt ovelta ovelle asioita, niin se antaa sulle paljon enemmän ymmärrystä siitä, että mikä voisi olla oma juttu, kuin se, että sä mietit aurinkotuolissa sitä. Noin nyt ehkä parina tämmöisenä poimintana. Niin, kyllä. Et ehkä tuo, tai silleen kun itsekin totta kai miettii, että mikä se olisi se polku, mihin lähtisi, ja tosi moni ihminen, kenen kanssa puhuu, niin on ihan ns. Hukassa sen kanssa, että ei oikein tiedä, mikä olisi semmoinen intohimo, ja sitten on ihan periaatteessa hukassa sen hetkisen elämäntilanteen kanssa, niin ehkä just se, että kokeile vaan niin paljon asioita kuin kerkeet periaatteessa, kyllähän sieltähän se löydät se, mikä ei todellakaan kiinnosta. Kyllä. Että rupeat vaan niitä rastittamaan, että nämä ei kiinnosta, tämä ei kiinnosta, tämä ei kiinnosta, tämä ei kiinnosta. Sitten jossain vaiheessa varmasti löytyy joku juttu, mikä on ainakin sillä hetkellä niin kuin se intohimo, että varmaan sekin muuttuu. Niin kuin Joo, ja sitten just se, että nuorenakin on tosi helppo kokeilla monia asioita. Ei sun tarvi heti alkaa tekemään täyspäiväisesti. Nuorena jaksaa tehdä niin kuin pitkiä päiviä, niin sä voit vaikka opiskella ja kokeilla eri ammatteja tai vaikka sitä yrittäjyyttä siinä ohessa. Että siinä mielessä on niin kuin helpompaa. Sitten jos se alkaa vetää, niin sitten voi painaa kaasua ja niin kuin näin poispäin. Että käyttää tavallaan ne tunnit tehokkaasti, mitä sulla niin kuin päivässä on. Niin, eikö se ole paha ainakin joskus kuulla joltain, kun on semmoinen yleisesti täällä niin kuin yhteiskunnassa semmoinen oletus, että vaikka 30-vuotiaana tai 35-vuotiaana pitäisi olla kaikki kunnossa, on perhe, on pari lasta, on vakiotyöpaikka, asuntolainen, niin sitten jotenkin on se paine tuleekin sitten perheeltä vai niin kuin yhteiskunnasta, että niin kuin, me on jo 28, että miksi mulla ei ole asiat kunnossa. Niin... Kyllä, just näin. Mm.
Kyllä, tuo on kyllä mielenkiintoinen. Aina tosi monen ihmisen kanssa keskustellut tuosta samasta. Miten sitten näet niin kuin yrittämisessä, miten tärkeä on vaikka intohimo, kun se ei kerro, että silloin tiesit heti kun aloititte, että se oli niin kuin semmoinen intohimo itselle, että tätä me oikeasti halutaan tehdä. Niin kuin moni lähtee vaikka yrittäjyyteen vähän niin kuin väkisin, että me haluamme olla yrittäjä, mutta sitten ei ole välttämättä se intohimo itsessä, se asia, mitä tekee. Joo, mun mielestä, mä keskittelen eka tämän. Mun mielestä itse asiassa, jos haluaa yrittäjäksi, varsinkin nuorena, niin yksi parhaita tapoja on vaan perustaa yritys. Ja mä muistan itse, me perustettiin aika, just silloin, kun mä pääsin armeijasta ja perustin yrityksen, niin ei se liikeidea, se oli aika niin kuin huono silloin ja näin poispäin. Mutta mä muistan, kun me perustettiin yritys, niin mun mindsetti muuttui. Aluksi oli tosi vaikea keksiä sitä, että mitä alkaisi tekemään, mutta sieltä yläkoulusta oli jäänyt niin vahva siltä, nuori yrittäjä säädetty, että se polteet halusi yrittäjäksi. Ja eikä se nyt idea ollut niin hyvä. Se palo siihen yrittäjyyteen oli niin kuin kovempi kuin se itse idea. Mutta kun mä lähdin yrittäjäksi, niin mun mindsetti muuttui. Mä aloin näkemään niitä mahdollisuuksia. Sen lisäksi mä aloin tapaamaan ihmisiä, jotka on yrittäjiä, samanhenkisiä ihmisiä. Ja se niin kuin vaikka hapen sitten loppujen lopuksi siellä yliopiston luennolla. Eli monille, varsinkin nuorille, silloin on tosi helppo toimia. Mä arvostan ihan suunnattomasti semmoisia, jotka lähtee vaikka nelikymppisenä, kello asuntolaina ja lapset ja muuten, ja ne lähtee yrittäjiksi. Se on aina niin kuin hattu päästä. Mutta varsinkin nuorena se on aika helppoa, että ei ole mitään. Sä voit asua siellä komerossa. Se ei niin kuin haittaa ketään. Mutta sitten tämä intohimojuttu, niin mä luulen, että suurin osa ihmisistä ei löydä sitä niin kuin oikeasti semmoista intohimoa työstä koskaan. Ja musta sekin on ihan okei. Musta se on, niin kuin, sanotaan näin, että se on niin kuin riittävä juttu, että jos sä elätät itsesi ja perheen. Mun mielestä siitä intohimon löytämisestä, siitä otetaan niin kuin nykyaikana, siitä puhutaan niin paljon, niin siitä otetaan jotenkin liian iso paine. Musta on ihan fine tehdä työ hyvin, elättää perhe ja löytää vaikka se intohimo jostain harrastuksesta. Se on niin kuin ihan fine. Että ihmisiltä tulee sellainen ihme paine, että nyt tämän pitäisi olla intohimo ja onko tämä mun intohimo vai eikö tämä. Niin musta sekin on vähän niin kuin väärin. Että kyllä se intohimo sitten, niin kuin sanoin, niin mä uskon, että suurin osa ei oikeasti löydä sitä koskaan. Mä uskaltaisin näin väittää. Mutta sanotaan sitten, että jos mietitään jotain, että sä haluat oikeasti menestyä vaikka globaalisti tai näin, niin sitten tavallaan mä en usko, että sä voit menestyä ilman intohimoa, koska se vaatii niin älyttömän määrän toistoja, työtä, että sä pääset sinne. Tai jos otetaan näitä huippu-urheilijoita tai näin, niin kyllä niitä on pakko rakastaa sitä peliä, koska sitä toistomäärä on niin älytön, että ilman sitä sä et, niin kuin intohimoa sä et kestäisi sitä. Että sun pitää oikeasti rakastaa sitä hommaa. Niin. Tälleen mä ajattelen. Niin, kyllä. Jossain niistä samoista jutuista, mitä luin, taisikin nuorempana, oliko se aitajuoksu, niin kuin harjoittelin. Just siinä, kun sanoit tuossa, että toistoja tarvii, niin siellä niin kuin, jotenkin olit siihen laittanut, että nuorempana urheillessasi päiviä, niin kuin vuosi käytettiin siihen, että sai niin kuin joku sekunnin sadasosan pois sitä ajasta. Joo, tai kymmenyksen. Niin, kyllä, silleen, että pikkusia, että se tulee ne pienet erot siinä niin kuin toistojen kautta oikeasti. Just näin. Joo, se on, ja tietyllä tapaa sitten, kun löytetään yrittäjyyden, niin tuntui alkuun varsinkin aika helpolta se, että jos mietittiin, että juostiin niitä aitoja, niin käytettiin niin kuin vaikka vuosi siihen, että 20 paranee sun aika. Ja se 20 on niin lyhyt aika, että jos mä antaisin sulle sekkari, niin sä saat oikeasti räpäyttää niin kuin tosi nopeasti. Ja sitten miettii, että okei, mä käytin tähän vuoden. Että niin kuin elin siivosti ja treenasin tosi kovaa. Niin sitten alkuun just tietyllä tapaa se kohtalo totteli tosi paljon paremmin. Alkuhan sä saat hirveät kehitystä, kun sä teit vaan pitkää päivää ja paljon toistoja ja muita. Mutta se, että jos sitä olisi jaksanut vuoden, niin ei olisi niin kuin Nordic Business Forumi. Pitää muistaa kuitenkin, että mekin ollaan järjestetty 10 vuotta sitä tapahtumaa. Ja silti musta tuntuu, että me ollaan tosi alussa kaikessa. Mutta aika harvoin se tulee niin kuin yhden yön yli se juttu. Miten sulla on muuten muuttunut tuossa, kun sanoit, että niin kuin joutu vaikka silloin tekemään aamusta ihan yöhön, että ne oli tosi pitkiä ne päivät. Nyt kun juteltiin joskus silloin puhelimessa, niin sanoit, että tällä hetkellä niin kuin pyrit siihen, että oikeasti on 8-4 se aika, kun pidetään ne työasiat siinä. Sitten jätetään tämän loppupäivän perheelle. Oletko se löytänyt jotenkin siinä tasapainoa nyt sen? No joo, tällä hetkellä mä priorisoin tosi paljon. Kiitos, että tämäkin onnistui tälleen niin sanotusti työaikaa. Mutta mä niin kuin pyrin priorisoimaan viikonloput esimerkiksi pelkästään perheelle. Mä en ota sinne mitään menoja. Ja sanotaan, että voi olla pitempiä päiviä, mutta sitten on just näitä 8-4 päiviä. Että mulla on tällä hetkellä pienet lapset ja se on kuitenkin tosi lyhyt aika
tässä elämässä, kun ne on pieniä ja ne niin kuin on kiinnostunut vanhemmista, kun ne menee tuolla eikä niitä kiinnosta, niin mä oon pyrkinyt rakentamaan mun päivät silleen, että silloin kun lapset on valveilla, niin silloin mä olisin niitä. Et toki he on päiväkodissa ja näin, mutta sitä ajoittaa omat treenit ja työt sellaisiin aikoihin, ja, että optimoi sitä aikaa sen perheen kanssa. Tuo on taas hyvä puoli yrittäjyydessä. Sitten kyllä, kun pääsee johonkin tiettyyn pisteeseen, niin sitten voi pistää omaa, tai voi pistää periaatteessa milloin vaan sitä omaa aikataulua lähteä rakentamaan niiden omien niin kuin prioriteettien puolelle. Just näin. Miten, hei, tämä on jotenkin mielenkiintoinen ollut aina, minkälainen prosessi oli saa niin kuin vaikka Barack Obama puhumaan teille? No siis on ne aina semmoisia, erityisesti kyseisen kaverin kohdalla, niin kyllä siinä pitää niin kuin myös olla tähdet aika oikeassa asennossa, kyllä, että siinä ei vaan riitä se, että on aktiivinen. Mm. Että kyllä siinä vaatii niin kuin tosi paljon onnea ja niin kuin sanoin, niin monen asian pitää niin kuin mennä samaan linjaan. Mutta ihan samat kuviot siinä käytiin kuin kaikkien muidenkin kanssa. Mm. Että meiltä Saarikalle Ville, joka hoitaa meidän näitä puhujajuttuja, niin oli äärettömän aktiivinen sinne Obaman toimiston suuntaan. Jopa niin aktiivinen, että Obama kysyi häneltä, kun hän oli vastaanottamassa. Sitten kun Obama saapui messukeskukseen, että onko se kaveri, joka soitti niin kuin tuhottoman monta kertaa, että että selvästi arvosti tällaista niin kuin, niin aktiivisuutta siinä asiassa. Et tosi paljon semmoista niin kuin, myös ihan ns. Jalkatyötä tai puhelintyötä ja sitten aika paljon onnea myös. Mm. Tuo hauska jotenkin, tai mitä puhuttiin ennen kuin aloitettiinkin tämä, että kun miettii, miten vaikka meillekin on niin kuin mielenkiintoisia vieraita, että miten ollaan saatu ne, niin moni kysyy myös meiltä, että miten te olette vaikka saaneet tämän ja tämän henkilön teidän podcastiin, niin se on niin hauska sitten verrata, kun teillä on kuitenkin siis sitten niin kuin oikeasti tuolleen kansainvälisesti niin kuin halutuimpia nimiä. Kyllä, niin kuin siellä niin kuin saatu. Miten jostain luet, että siinä käytettiin jotain väsyttämistaktiikka? Mikä on väsyttämistaktiikka? No ehkä se oli just se. Oliko tuosta niin kuin joo, ehkä siinä on vähän värikynää, mutta siis niissä pitää sanota, että kyllä näissä niin kuin, ne on yleensä pitkiä prosesseja. Me koitettiin silloin joku Obaman tavallaan siellä NS, hänen virkakautensa lopulla, niin me koitettiin silloin jo kontaktoida niin kuin Valkoisen talon kautta häntä, mikä oli turhaa. Mutta sitten samana päivänä käytännössä, kun se jäi eläkkeelle siitä hommasta, niin me alettiin hänen niin kuin toimiston kanssa, otettiin sinne, koitettiin saada oikea henkilö ja alettiin niin kuin vääntämään sitä juttua. Että ne on niin kuin, ne on tosi pitkiä prosesseja. Obama nyt, olisiko se ollut 1,5 vuotta tai jotain tämmöistä. Mutta kyllähän nämä monet muut puhujat, ketkä ei ole niin nimekkäitä, niin niissäkin voi mennä monta vuotta. Että aikanaan vaikka Jim Collinsia, niin koitettiinko me 4 vuotta saada Suomeen. Että ne on tosi pitkiä. Ne on semmoisia, että sä oot niinku ihan melkein mikä vaan myyntiprosessi. Että jos sulla on asiakas tai joku taho, kenen kanssa haluat tapaamisen, niin sä oot säännöllisesti yhteydessä. Ja niinku, et siinä mielessä sitä voi kutsua väsyttämistaktiikaksi. Kyllä. Mutta ihan sitä samaa työtä, se on kuin moni muukin työ. Joo, voi miettiä, jos niinku tai kun puhuttiin vaikka siitä, että miten moni ihminen, vaikka Suomessa ei saa podcast-kutsuja niinku, tuu vieraaksi meille, niin moni ihminen sitten tuommoinen oikeasti kansainvälinen, vaikka Obama, miten paljon se saa kutsuja, että tuu puhumaan tänne. Mä en tiedä, mä en ole varmistanut tätä tietoa, mutta mä joskus kuulin, että silloin kun Martti Ahtisaari voitti Nobelin rauhanpalkinnon, niin se olisi saanut sen jälkeen noin 30 puhekyselyä päivässä. Nyt voi olla, niin kuin, että ei ole todellinen luku, mutta tämmöisen aikanaan kuulin, että, että ne voi olla niin kuin tosi isoja ne kyselymäärät, mitä just tämmöisille ihan maailman tähdille tulee. Miten sitten tuommoisessa niin kuin asiassa, kun totta kai siinä niin kuin just se pakko vaan tehdä sitä, niin kuin sitä väsyttämistaktiikkaa käyttää, mutta sitten varmaan kun tosi moni muukin tekee, niin miten siinä niin kuin työperäisessä erottaudutte niistä muista? Varmaan on jotakin keinoja. No joo, totta kai siitä kutsusta pitää yrittää aina tehdä semmoinen. Usein näillä henkilöillä, tämmöisillä maailmankuuluilla henkilöillä jotain isompia asioita, mitä he haluaa ajaa. Et se on harvoin vaikka pelkkä raha, mikä siinä on niinku se motiivi. Että sit sitä pitää koittaa niinku räätälöidä ja rakentaa. Ja monta kertaa se on niinku kokonaisuus, mikä sit ratkaisee. Ja niissä tarvii onnea. Siis et monta kertaa ne on. Siis se, mikä on mielenkiintoista, niin varsinkin jenkeistä tulevat puhujat, niin ne kokee vähän vaivalloiseksi vaikka matkustaa Eurooppaa. Että se pitää tehdä niin kuin houkuttelevaksi se Eurooppaan matkustaminen tai näin päin pois. Että mikä on muuten Euroopassa niin? No siis en mä osaa sanoa, sitä pitäisi kysyä heiltä, mutta semmoinen fiilis väsittyy, että he välittyy, että he monet kokee Euroopan vähän niin kuin museona. Että täällä ei niin kuin ole silleen, tavallaan tämä niin kuin bisnespaikka. Että jos sä meet, että jos sä olet tämä bisnes, niin se on jenkit tai Aasia. Että Eurooppa on vähän tämmöinen taantuva, että täällä voi käydä katsoa
niin kuin hienoja juttuja kesälomalla, mutta ei tämä niin kuin bisnesmielessä ole se paikka, mihin halutaan matkustaa. Joo, no, on kyllä jännä, mutta totta kai tapahtumien muodossa tämä on varmaan yksi semmoista keskuksista. No joo, ja sitten sanotaan, että Pohjoismaat on ihan kova. Mehän puhutaan aina niin kuin Nordic-kulmaa edellä. Et jos me katsotaan, lasketaan kaikki, että unohdetaan rajat, että puhutaan vain Nordic-alueesta, niin sillä on niin kuin ihan hyvä, että sillä voi saada vähän semmoista enemmän kiinnostavuutta, mutta on se aina osa Eurooppaa kuitenkin. Mutta ihan olette tällä hetkellä niin kuin Oslossa, Tukholmassa ja Helsingissä ainakin, ja nimi on Nordic Business Forum, niin oliko tämä jo silloin kanssa niin kuin mietitty juttu, että tästä tulee ainakin tällainen Pohjoismaat aluksi? Joo, varmasti jotain tuohon suuntaan. Että meidän nimihän oli aluksi Suomen yrittäjäyhteisö, sitten niin kuin alettiin miettiä, että tämä on vähän vaikea niin kuin selittää just niissä kaikissa kutsuissa. Tuossa on niin kuin paljon kirjaimia peräkkäin, mikä ei niin kuin silmiin tarkoita mitään, että varmasti just haettiin tämmöistä. En nyt rehellisesti muista, että mikä se. Muistan kyllä itse asiassa niitä nimi-brainstormeja, mitä me aikanaan käytiin, mutta en enää muista, että mikä siellä oli taustalla, että miksi se oli just Nordic Business Forum. Minkälaisia haasteita tämä on tuonut, tämä ylipäätään kansainvälistyminen? Olette kolmessa maassa tällä hetkellä, ja mitä olette nyt sanoa, niin tarkoitus on laajentua kuitenkin. Kyllä, kyllä. No joo, kyllä se kansainvälistyminen on aina ihan oma gameinsä. Että se, että sä pärjäät jossain maassa, ei tarkoita sitä, että sä pärjäisit joka maassa. Että kyllä se on ollut kallis ja opettavainen prosessi, mutta tosi mielenkiintoinen, oppimismatkana tosi mielenkiintoinen. Eikö se Lashi, onko se Aasiassa, eikö se ollut onko se Tokiossa vai? Kyllä, useammassa paikassa, että olisi Singaporessa. Ja onko teillä tarkoitus Aasian markkinoille sitten lähteä? No me ollaan nyt ainakin alkuun lähdetty niin kuin tästä lähimaista, että siinä on tietyt synergiaedut ja se muun muassa helpottaa näiden puhujien saamista, että kun me pystytään vaikka sanoa, että sulla on 2 tai 3 niin esiintymistä kerralla, niin se on paljon helpompi saada niitä. Et siinä mielessä me ollaan pyritty rakentamaan synergioita vähän näiden maiden välille. Se on hieno kuulla kyllä. Miten kun puhuttiin, tai tuosta äsken puhuttiin sitä vaikka, miten saada Obama mukaan, että se on niin kuin, ei kun puhelin vaan kättä, ja se taisi olla silloinkin Hans-Peter, kun yritti saada sitä niin Al Gore sinne, niin se vai jossain päätti jossain vaiheessa, nyt otetaan puhelin ja soitetaan sille huomenna. Niin miten tärkeänä, kun itsekin on tehnyt paljon tuommoista niin kuin myyntityötä, ihan niin kuin puhelintyötä, ja se on todella monelle semmoinen iso kynnys tehdä puhelinsoitto, vaikka hammaslääkärin ja buukata joku aika. Kyllä. Niin miten tärkeänä se itse näet, ihan jos puhutaan vaikka tälle yhtenä kulmana niin kuin just vaikka soittamisen, että niin kuin sitä pääsi harjoittelemaan vaikka nuori, tai sitten niin kuin vaikka myyntitaitojen tärkeys, jos haluat niin kuin menestyä vaikka yrittäjänä tai sitten ihan yleisesti yritysmaailmassa. No kyllä se on musta ihan elinehto. Siis totta kai on monta tapaa menestyä. Nyt sä kysyt tavallaan niin kuin henkilöltä, joka on tosi vahvasti niin kuin myyntiuskovainen. Kyllä. Että mun ja Hapen niin kuin taustat on, me ollaan niin kuin myyntimiehiä pohjimmilta. Me ollaan niin kuin tehty myyntiä ja me niin kuin uskotaan tosi vahvasti siihen. Ja me ollaan niin kuin alun perin rakennettu koko tavallaan Nordic Business Forumin niin kuin kasvu tosi vahvan niin kuin henkilökohtaisen myyntityön. Siis että tehdään paljon henkilökohtaista myyntityötä ja meidän myyjät tekee paljon henkilökohtaista myyntityötä. Totta kai siihen sitten, ja siihen, eikä se ole pelkästään sitä soittamista, se on niin kuin markkinointia, liidien keräystä ja näin. Mutta kyllä tietyllä tapaa mä uskon, että se on meidän tapauksessa ollut ihan kriittistä, että me oltiin ja ollaan tosi myyntiuskovaisia. Joo, tuntuu, tai itsekin, mitä puhuttiin esimerkiksi silloin Aussissa, tein vaikka ovelta ovelle tuota myyntiä ja niin kuin kaduilla ja ostoskeskuksissa, niin kun siinä on tosi iso jotenkin kynnys alkuun, varmaan ihan melkein jokaisella ruveta tekemään sitä, niin sitten jotenkin kun tuut, periaatteessa hyväksyt sen, periaatteessa sen kieltäytymisen, että jotkut vaan sanoo sulle ei, että se ei voi jokaiselta. Minun mielestä tekisi oikeasti melkein kelle vaan nuorelle hyvää tehdä joku aika elämästä, ihan jonkunnäköistä myyntityötä. Paras totta kai, jos teet niin kuin vaikka ovelta ovelle, että se kyllä opettaa, mutta siis vaikka niin kuin jotain puhelintyötä, että se on älyttömän opettavaista. Se on tosi opettavaista ja sä saat se feedbacki heti, mutta se on myös äärimmäisen raskasta työtä. Kyllä. Myyntityö on tosi raskasta, että sä tuut monta kertaa päivästä, sua torjutaan enemmän kuin hyväksytään, että se on ihmisluonnolle kova paikka, mutta ihan allekirjoitan tuonne, että se olisi tosi hyvä ainakin suurimmalle osalle ihmisistä kokea se jossain vaiheessa.
Ja ehkä myynnilläkin ainakin itse näin tietyllä tapaa väärä kuva, kun monet vaikka inhoa niin kuin myyjiä. Mutta siis kun periaatteessa ihan sama, mitä sä teet, niin se on kuitenkin myyntiä. Et ihan sama, vaikka olisit yksinässä kotona. Tai aina kun tapaat jonkun, niin sehän on aina periaatteessa yrität myyä sitä omaa ideaa. Tai se on niin kuin aina sitä vaikuttamista. Niin jos sä niin kuin löydät niitä välineitä siihen, niin se on kyllä jokaiselle oikeasti hyödyksi, vaikka et millä lailla tekisi yrittävistä tai myyntiä omasta mielestäni. Just näin. Samaa mieltä. Miten, minkälainen sinä itse näet, että on semmoinen nykyään hyvä puhuja? Teillä on niin kuin ollut kyllä ihan laajasta laittanut puhuja kuin viimeisen niin kuin vuosikymmenen aikana. Joo, no toi on hyvä kysymys. Sinällään varmaan jokaisella on ne niin kuin omat tavallaan suosikit ja ihmiset tykkää eri tavallaan puhetyyleistä tai esiintymistyyleistä ja näin, mutta varmaan niin kuin ei tarvi kauhean kauaksi, tai ei tarvi niin kuin keksiä sitä kaavaa itse, sanotaan näin, että varmaan se Aristotele etos, paatos, logos on niin kuin tosi hyvä niin puheen niin kuin kaava, että jos miettii vaikka miten rakentaa oman puheen tai näin päin pois, niin se on musta semmoinen hyvin käyttökelpoinen kaava, mitä kuka vaan pystyy tavallaan, on se sitten joku valmistujaispuhe tai ihan mikä puhe vaan, niin sen niin kuin kaavan avulla rakentamaan. Ketkä on itsellesi ollut semmoisia niin kuin teidän puhujista niin kuin isoimpia, no niminä totta kai varmasti Obama isoimpina, mutta semmoisia niin kuin itsellesi ehkä tärkeimpiä, mistä olet itse nauttinut eniten? No siis aikanaan yksi, nyt en muista, että olisiko jopa vielä ihan suosituin NBF-puhe kautta aikojen, tai ainakin top kolmosessa, oli tämmöinen kuin Hans Rosling, joka nyt on jo edesmennyt, kaveri, joka siis mä muistan, hän esiintyi Jyväskylässä ja ihan fantastinen kaveri, ja pääsin niin kuin yllättämään. Ihmisillä ei ollut mitään niin kuin ennakko-odotuksia siitä, mutta pääsin yllättämään ihan täysin ja veti niin kuin ihan älyttömän hienon esityksen. Niin se on semmoinen ainakin jäänyt tosi hyvin mieleen niin kuin puheena. Ja totta kai lukematon määrä Jim Collinsit ja niin kuin tämän tyyliset on ollut tosi niin kuin ikimuistoisia juttuja. Onko sulla itsellä sitten niin kuin vaikka mielenkiintoa tehdä jonkunnäköistä tuommoista puhumiskeikkaa, tai teillä eikös ainakin Hans on jonkunnäköistä tehnyt joskus? Joo, Hape on tehnyt ja itsekin on tehnyt jossain vaiheessa jotain niin kuin tämmöisiä keynoteja, mutta ei oikeastaan. Että kyllä mun mielenkiinto enemmän kohdistuu sit niin kuin bisneksen kehittämiseen ja näiden yritysten rakentamiseen, kuin sitten tavallaan siihen, että olisi itse sen huomion keskipisteenä. Miten teillä muuten toimii tuo yhteistyö, kun toinen, tai kun teette kuitenkin kaiken yhdessä, mutta sieltä ei ole just enemmän tässä tällä hetkellä niin asuntosijoittamisessa, ja sitten Hans on se, niin kuin enemmän siinä operatiivisessa Nordic Business Forumissa, niin miten teillä on tämä rakentunut tämä yhteistyö tässä? Se on jotenkin mennyt, ei sitä ole sen kummemmin ikinä niin kuin sovittu, mutta se on jotenkin automaattisesti mennyt silleen, että mä oon ollut, niin kuin sanot, tai tässä on käynyt ilmi, että ollaan tehty sitä asuntosijoittamista pitkään, niin mä oon aina tavallaan ollut päävastuullinen niistä, ja aina, ne oli enemmän alkuun tämmöisiä projektiluontoisia, että sitten mä tein aina niitä niin kuin päävastuullisesti. Ja sanotaan näin, että tehdään kaikki, ja sitten taas Hape teki Nordic Business Forum, mutta me tehdään niin kuin kaikki yhdessä ja paljon keskustellaan asioista, käydään niin kuin tämmöisiä isoja juttuja. Mutta sitten tavallaan niin kuin mä oon huomannut, että aina se veto-oikeus on sitten sillä, kello on ns. Päävastuu niistä. Että jotenkin kummatkin pystyy kuuntelemaan ja ottaa tavallaan kehitysideoita ja kritiikkiä hyvin vastaan. Mutta sitten viime kädessä se vetää tekee sen päätöksen ja sitten toinen kunnioittaa sitä. Et tälleen tämä on käytännössä niin kun jotenkin tosi luontaisesti mennyt heti alusta asti. Miten jos me mietittäisiin yrittäjyyttä, kun puhuttiin aikaisemmin, niin miten sinä näet, että onko niin kun hyvä esimerkiksi just yksi yrittäjä vai onko just ehtiä ehkä joku tuommoinen kumppani, kellä on niin kun samat mielenkiinnon kohteet ja intohimot ja lähtee yhdessä viemään tuota asiaa eteenpäin? No se on varmaan tosi niin kun persoonariippuvaista, että miten pystyy toimimaan. Joillekin varmaan yksin toimiminen toimii paremmin kuin, niin kun toisille. Itselle koen ehdottomasti, että tämmöinen niin kun luotettava pari on ollut mulle niin kun elinehto. Mä tykkään enemmän tehdä yhdessä ja mä koen, että me ollaan Hapen kanssa silleen aika erilaiset ihmiset. Meillä on tosi vahva yhteinen arvopohja ja me ajatellaan sitä kautta asioista, mutta me ollaan niinku erilaisia ihmisinä, mikä sitten taas on tuonut semmoista niinku täydennystä tavallaan siihen niinku, tavallaan kokonaisuuteen, että siksi se toimii. Mutta jokaisella on varmasti oma tie. Itse koen, että mä tykkään tehdä porukassa, jos me tehdään kiinteistöhankkeita, niin me tehdään ne meidän kumppaniyrityksen kanssa ja niin kuin tälle, että mä tykkään tehdä niin kuin enemmän yhdessä kuin yksin. Ja tuokin aika tärkeä. Just tänne kun tulin, niin pari tuntia sitten toimistolle
ja kuuntelin just Impact Theoryn podcastia, varmaan on tuttu itsellesikin jollain tavalla, niin siinäkin just sanoi, että se ei ikinä halua palkata oikeastaan semmoista ihmistä tai ottaa, niin ruveta tekemään niin kuin läheistä yhteistyötä, kenen kanssa ne ajatukset on vaikka ihan samoja, kuin että se silloin hyödy mitään, siinä on vaan periaatteessa olette kaksi samanlaista ihmistä, niin ainahan sitä kannattaa just hakea, kunhan arvot on ehkä samat, mutta semmoinen, joka haastaa vähän niitä ajatuksia jollain tavalla, että löydätte oikeasti sitten ne oikeat ratkaisut paremmin. Just näin, just näin. Miten, mikä on tuota Nordic Business Forumin niin tämä 2021 nyt? Minkälaisia, niin kun, onko tällä hetkellä ihan niin kun peitossa tuo tuleva, tai tämä vuosi, että tapahtuuko mitään niin tapahtuma-alalla? No siis sanotaan, että varmaan seuraavat kuukaudet näyttää, mitä tapahtuu. Me ollaan silleen hyvin valmistauduttu, että meillä on tavallaan eri skenaariot, mihin me sitten joudutaan tekemään erilaisia toimenpiteitä, kun tavallaan tästä vielä vähän kirkastuu ja näkee, mitä kohti mennään. Ja meillä on tietyt niin kun aika paalut tai tämmöiset rajat, että milloin mitäkin päätöksiä pitää tehdä, että sanotaan, että se on oikeastaan ainoa, mitä voi tehdä ja sitten toimii sen tilanteen mukaan. Mutta mielenkiintoista nähdä, mitä tämä vuosi tuo tullessa. Miten sä näet ylipäätään sitä niin kuin tapahtuma-alan tulevaisuus nyt niin kuin sille lähitulevaisuudelle? Mihin tämä tulee, kun varmasti tulee ainakin muuttumaan enemmän ja enemmän tämmöiseen digitaalisiin? Kyllä. Teilläkin on jo todella suosittu, taisi olla vaikka 2019, että siellä oli älyttömän iso osa, niin kuin oli kyllä parikin tuhatta jopa ihmistä niin kuin siihen digitaaliseen sisältöön. Me ollaan tehty jo monta vuotta niin kuin tavallaan hybridinä meidän kaikki tapahtumat, että sä oot voinut katsoa striiminä. Ja varmasti tästä jää jonkinlainen tämmöinen niin kuin vielä vahvempi digitaalinen siis jälki tarkoittaa, että varmasti tämän tyylisiä tuotteet tulee niin kuin jatkossakin olemaan. Niissä on paljon hyviä puolia niin kuin kustannustehokkuudessa ja tämmöisessä. Mutta kyllä mä silti uskon, että ihmiset kaipaa sitä kohtaamista tosi paljon. Ja jos mä mietin vaikka nyt 2021 kesää, että jos vain niin kuin tilanne sallii, niin mä uskon, että kaikki festarit on esimerkiksi ihan täyteen ammuttuja. Ja tämmöiset, niin kuin, että kyllä ihmiset kaipaa sen parin puolentoista vuoden ruudun takana istumisen jälkeen niin sitä fyysistä kontaktia. Mutta aika näyttää. Mielenkiintoista nähdä, että minkälaisia jälkiä ja muutoksia siitä jättää. Niin varmasti tulee kyllä muuttumaan osittain, mutta just esimerkiksi teillekin NBFS on niin iso osa just se niin kuin networking. Ei pelkästään, että saat kuulla jonkun puheet. Kyllähän se monesti kuulet ne samat puheet, vaikka niin kuin YouTubesta, kun kirjoitat sen henkilön nimen, mutta niin kuin oikeasti se yhteisö ja sitten niin kuin siellä tapaa niin mielenkiintoisia ihmisiä, jos oikeasti haluat kanssa just sitä. Just näin. Kyllä. Miten sitten asuntosijoittamista? Onko siitä teillä tarkoitus kasvattaa vai onko se vaan niin kuin vähän siinä sivussa nytten? Vai miten teillä tuo on? Joo, no varmasti se on siis ihan ok kokoista toimintaa nyt jo, ja siinä ei ole semmoisia niin kuin ambitio samalla. Että sanotaan, että NBF on meidän se niin kuin intohimo ja lempilapsi, ja asuntosijoittamista pyöritetään tässä sivulla. Se on niin kuin alun perin ollut se ajatus, että siinä rakennetaan niin kuin eläkekassaa, ja niin nyt se on toki siitä niin kuin kasvanut, mutta kyllä sitä toimintaa varmasti tullaan aktiivisesti jatkaa, mutta vaikka se, että sinne rekryttäisiin paljon lisää henkilöitä töihin tai muuta, niin semmoista tuskin tulee tapahtumaan. Kyllä. Eli Nordic Business Forum itsessään varmaan kansainvälistyy ja tuo siinä sivussa tulee aktiivisesti kuitenkin. Joo, ja se tietyllä tapaa tuo semmoista taloudellista varmuutta. Että mä näen, Arnold Schwarzenegger aikanaan kertoi sellaisen, hänhän on kiinteistösijoittaja. Ja tehnyt ekat isot rahat kiinteistöillä, niin se kertoi näin, että se tavallaan mahdollisti sen, että hän ei tarvinnut ottaa vaikka pikkurooleja. Että periaatteessa semmoinen muskelimies niin olisi helposti ajautunut vähän semmoisiin sivurooleihin niin kuin monissa jutuissa. Mutta se mahdollisti sen, että hän pystyi niin kuin tähtäämään pelkästään niihin päärooleihin. Ja mä tietyllä tapaa näen, että tämä kiinteistöpuoli on tuonut meille sellaista turvaa, että me pystytään ottaa isompaa riskiä tuolla niin kuin Nordic Business Forumin puolella, koska kaikki niin kuin munat ei ole kuitenkaan samassa korissa. Että me voidaan sillä korilla pelata tosi etukennoisesti ja rohkeammin yrittää sitä maailmanvalloitusta silloin, kun meillä on tavallaan se tuki tuota kautta kunnossa. Voiko yhtään vielä sanoa tässä niin kuin julkisesti, minne päin Eurooppaan, minne päin Aasiaa, Yhdysvaltoja on tarkoitus lähteä laajentamaan? Katsotaan, mutta toivotaan, että kevään aikana tulisi niin kuin uutisia näistä jutuista. Ja tosiaan niin kuin selkeytyy varmasti myös Suomen ja niin kuin muutkin nämä NBF, että tuleeko hybridimallilla, tuleeko täysin etämallilla? Joo, varmasti se hybridimalli, sitä me ollaan tehty, niin se niin kuin varmasti jatkuu, mutta sitten katsotaan. Tässä on paljon tänä vuonna tai viime vuonna testattu erinäköisiä uusia tuotteita, niin kyllä mä uskon, että niistä jotain jää
sitten vielä, kuten joskus palautuu semmoiseksi, että voi kohdata ihmisiä ihan face to face. Onko nykyään sitten, jos miettii tapahtuma-alalla, niin varmaan on tullutkin aika paljon semmoisia, että ne puhujatkin on etänä, niin onko tämmöisiä tapahtumia? Niin kun... Kyllä niitä on ollut alusta asti, tai niin kuin tosi pitkään. Mm. Että se on mielenkiintoista nähdä, että tuleeko sitten hyväksyttävämpää niin kuin yleisön mielestä. Mm. Et nyt monta kertaa jotkut vaikka maailmalla on tehnyt silleen, että on mainostettu jotain nimeä, että se ei olekaan paikan päällä, että se vetää videolta. Se on niin kuin mielenkiintoista nähdä, että miten tuleeko sitten hyväksyttävämpää. Et silloin ainakin itsellä on tullut vähän semmoinen huijausolo monissa jutuissa, että olet matkustanut johonkin ja sitten katsonut, että se on siellä, mutta se olikin videolla. Että mutta mielenkiintoista nähdä. Niin. Teillä ei ole tainnut kovin usannakaan käydä sitä, että niinku puhuja olisi vaikka peruuttanut. Muutamia jotakin varmaan, mutta... Joo, siis on näitä tapahtunut, niin kuin 10 vuoteen mahtuu. Että kyllähän varmasti isoin tämmöinen takaisku aikana oli, kun George Clooney peruutti hyvän syyn takia, että sai syntyneen kaksoset. Kaksoset niin joutui perumaan sen takia, että tyhjensi koko kalenteri. Mutta silloin saatiin siihen korvaan. Ja kyllä näitä niin kuin, sitten pienemmissä nimissäkin on tullut, mutta että niihin on sitten pystytty löytämään aina. Mutta ei se kiva viesti ole. Ei tietenkään. Varmaan aika paljon vihasta tai semmoista surullista viestiä tulee sitten. No joo, tai sanotaan, että ehkä siis siitä mä oon yllättynyt, että meidän asiakkaat on ottanut ne aina tosi hyvin. Että siltä puolelta niin on mennyt hyvin. Mutta sitten totta kai kyllähän se itsellä aiheuttaa semmoista niin päävaivaa. Ja totta kai haluaa aina koittaa niin lunastaa niiden asiakkaiden odotukset. Ja sitten kun sulla on joku tuommoinen nimi, niin ei ole ihan silleen korvattavissa kuin moni muu sitten. Me muistan, oli, niin jos puhuttiin festareista vähän, taisi olla 2019, kun jossain Ruisrockissa kävi just silleen, että sinne niin oltiin just joku iso nimi saatu se päivää ennen perusen. Kyllä. Sitten siitä oli luvattu, että rahat saa takaisin, mutta ne samaan aikaan ilmoitti, että sinne tuli toinen iso nimi. Joo. Niin sitten ne ihmiset kuitenkin jäi seuraavaksi päiväksi odottaa sitä, mutta sitten se perutti siinä seuraavana päivänä. Sitten kukkaan niistä ei tullutkaan lopulta paikalle. Että... Asiakkaalle sekä tapahtumajärjestäjälle niin aika kauhea tilanne. Todellakin. Mikä hei tähän loppuun, en tiedä, oletko kuunnellut näitä jaksoja sille loppuun asti ikinä, mutta kysytty kaikilta, että jos sä, tiedätkö foorumin sen ison mainospaikan, se iso seinä, jos saisit sen itsellesi niin kuin viikoksi tai kahdeksi käyttöön, siinä nyt ei saisi olla teidän Nordic Business Forumin mainosta tai asuntosijoittamisen mainosta, vaan siinä pitäisi olla joku teksti tai joku niin kuin viesti suomalaisille ihmisille viikoksi tai kahdeksi, niin mitä laittaisit siihen seinään? Oi veljet, toi onkin. Toi onkin. Itse asiassa nyt muistan, kun on kuunnellut teidän jaksoja loppuun, että tätähän te kysytte aina, mutta toi on kyllä hyvä. Ehkä mä laittaisin siihen jotain kiitollisuuteen. Nyt en ole niin mastermind, että pystyisin tekemään jonkun, mutta ehkä tällaisen, niin kuin, että asiat on kuitenkin tosi hyvin ja että osattaisi olla niin kuin kiitollisia näistä asioista, mitä on ja miten meillä on asiat, niin varmaan jotenkin jotain siihen liittyvää. Onko kiitollisuus itselle sitten iso semmoinen? Teetkö vaikka jotain, niin kuin, esim. Monella just aamulla tai illalla kirjoittelee joku 3 asiaa niin kuin ylös? Onko se itselle semmoinen iso juttu? Mikä... No sanotaan, että kyllä mä koitan sitä säännöllisesti niin kuin muistaa. Ja kyllä mä niin kuin huomaan, että silloin kun tavallaan se lisää semmoista onnellisuuden tunnetta tosi paljon. Mutta se ei tarkoita sitä, että mä aina muistaisin sen. Kyllä. Että kyllä sitten ikävä kyllä helposti lähtee semmoiseen kierteeseen. Kierteeseen ja sitten alkaa tuntua vähän epämukavalta, mutta aina kun siihen kiitollisuuteen ankkuroituu, niin siinä on ihmeellistä voimaa. Se on kyllä tosi iso. Vaikka nyt kun sanoit, että tuossa niin hyvässä tilanteessa ollaan, vaikka sitten kun joku vaan keskittyy siihen negatiiviseen, niin tuntuu, että maailmassa on niin paljon negatiivista. Se oikeasti keskität sitä energiaa siihen, niin kaikkihan täällä niin paljon kaikkea pahaa tapahtuu taustalla, kyllä. Mutta sitten just tuo on niin hyvä ankkuri tuua siihen oikeasti, mihin pystyt vaikuttamaan just kiitollisuuteen, niin kyllä. Erittäin tärkeänä näin ainakin omasta mielestä. Samaa mieltä. Hei, paljon kiitoksia tästä haastattelusta, Jyri. Kiitoksia. Onko mistään, jos haluat niin kuin joku nyt kuunteli, josta haluaisi esimerkiksi seurata sinun juttuja teen, niin onko mitään sivua, esimerkiksi linkkari tai Instagram tai jotain sivua, mistä löytää sinun? No ei oikeastaan. Mulla on ne kaikki tilit, mutta mä en käytännössä käytä niitä. Että varmaan enemmän kannattaa seurata noita meidän firmojen juttuja, eli Nordic Business Forumin tai sitten asuntosijoittamisen sijoitusovi.comia, niin niiden kautta varmasti löytyy niin kuin mielenkiintoisempaa sisältöä kuin mun seuraaminen. Entä jos asuntosijoittaminen kiinnostaa, niin onko sitten joku... No se on just se sijoitusovi. Joo. Se on oikeastaan tämmöinen niin kuin sivusto, missä nimenomaan löytyy asuntosijoittamiseen liittyvää tavallaan tietoa, että jos se kiinnostaa. Ja sielläkin on itse asiassa nyt, jos voi mainostaa, niin tammikuun lopussa alkamassa podcasti,
podcasti, niin sitä voi alkaa sitten kiinnostuneet kanssa. Sitä just haen, en ollut varmaan, kun se ei julkista tietoa, niin kyllä, en jäänyt heittää tuohon. Mutta... Joo, sitä voi, siitä tulee tässä lähiviikkoina lisää tietoa. Käykää tosiaan tammikuun lopulla kahtomassa, siellä on kuulemma semmoista settiä, että jos vaikka et ymmärtäisi vielä asuntosijoittamisesta hirveästi, niin siitä kyllä on helppo sitten oppia. Kyllä, pääsee pikkuhiljaa juoneen mukaan. Mielenkiintoisia vieraita kanssa tulossa sinne, niin paljon kiitoksia. Laitakkeen kommenttia tähän alle, mitä tykkäsitte jaksosta. Pistäkkeen peukkuun ylös, jos ette ole vielä tilannut kanavaa, niin tilatkaa. Ja laitakkeen tosiaan Jyrin niin asuntosijoittamispodcastia ja sivut seurantaa, niin sieltä löytyy kyllä mielenkiintoista tarinaa. Kiitos paljon sulle. Kiitoksia.